äänentoisto. Kuuluuko sinne ihan ok? Joo. Hyvä. Elikkä Kevin, tervetuloa. Onneksi olkoon 3 pistet Hakaa vastaan tänään. Minkälainen matsi oli? Joo, kiitos. Ei ollut ehkä kaunea peli, mutta 9 päivää 3 matsia, niin se oli ehkä ihan luonnollista, mutta onneksi 2-0 ja 0 peli, niin se on ihan hyvä. Niin, nyt ainakin kotiotteluissa peli kulkee, 5 peliä, 5 voittoa. Onks loppukauden osalta sama kaava? Joo, no kotona on nähty, että me dominoidaan täällä, vaikka ei olisikaan se meidän paras peli just. Niin jos me pystytään vielä nostaa sitä tasoa, nostaa pari pykälää ylöspäin, niin mä uskon, että me voidaan pysyä voittamattoman täällä kotona. 2 viikkoa sitten tosiaan Valkeakoskella oli kauden ensimmäinen kohtaaminen Hakan kanssa. Siinä myös 2-0 voitto, suvereeni esitys. Tänään oli kuitenkin aika erilainen ottelu, jos siihen verrataan. Joo, oli erilainen. Et Haka 2 viikossa oli mennyt eteenpäin selvästi ja ei antanut helppoa peliä. Keskittyminen välillä lipsui meillä, mutta saatiin onneksi pidettyä peli kasas ja 3 pistettä. Yes. Siellä näytti hetkittäin tunteet käyvän aika kuumana myös ja olisi voinut ehkä enemmänkin kortteja jakaa. Minkälainen fiilis? Aika taistelupeli oli tietyllä tavalla ja aika paljon kaksinkamppailuja. Joo. Se oli oikeastaan siinä vaiheessa, kun peli oli jo 2-0, niin Hakka koitti ehkä päästä pää sisään, mutta onneksi pystyttiin pitää pää kylmänä ja se oli tärkeä tuossa vaiheessa, ettei me lähdetä mukaan siihen. Yes. Joukkue tosiaan ollut 3 peliä tällä viikolla. Ensin kohdattiin Mariehamnia kotona, sieltä 2-1 voitto. Sitten oli tosi vaikea matsi Mariehamnissa. 2-0 tappio siitä. Miten sä näet, että joukkue sai nollattua sen Mariehamnin reissu? Joo, no siinä ei ollut hirveästi päivin välissä. Et oikeastaan valmistava treenit ja sitten mentiin taas. Et se oli oikeastaan vaan sellaista niinku henkistä palauttelua ja sitä just, että tiedettiin, että se tappio oli 1 peli, niin siitä piti vaan niinku kerää itsemme ja suuntaa katseet sitten tähän peliin. Yes. Se onnistui. Hienoa. Toi ensi viikolla perjantai vastas Helsingin IFK. Minkälaiset matsia odotat siitä? No varmaan aika samanlaista kuin tää. Et HIFK ei nyt ehkä ero tästä hirveästi tuosta hakahengissä. Totta kai HIFK on pelannut hyvin ja saanut tuloksia. Et varmasti nälkäinen hengi tulee vastaan. Niin, siellä on ainakin heidän ulkomaalaiskärkikaksikko ollut tuhotöissä nyt viime matseissa. Oma rooli jos miettii, niin miten sun alkukausi kokonaisuudessaan ja puolustuksen osalta, niin miten se on mennyt? Miten sä näet sen? Me ollaan saatu just 0 pelejä, se on ollut tärkeet. Ja no HIFK:stä, kun mainitsit muutama yksilö, niin just seuraavassa pelissä luultavasti ne painostaa sitä peliä just niiden yksilöiden kautta. Et se on tärkeet, että puolustus pysyy 90 minuuttia niinku keskittyneen ja just, että ei hukkaa sitä otetta, niin eiköhän ne pistet tuu sit jatkossakin. Yes. Tuossa on muutenkin aika Interin alkukaudella, niin laita pelaaminen on ollut isossa roolissa siinä sekä sun että Conorin ja Jesperin kautta. Miten onko se teidän ase joukkueen osalta, että miten päästään niihin maalitilanteisiin vai minkälaisia muita. Tänään oli pieni vaihto tai sen osalta vähän että oli Liliu 2 hyökkääjällä. Tänään niin minkälainen, mitä sä ajattelet sen osalta omaa roolia ja sitten taas Conorin osalta toisen puolen? No esimerkiksi tähän peliin me yritettiin just laitojen kautta niin kuin lähteä, että se ei ehkä ihan nyt onnistunut sillä tavalla kuin me haluttiin, että kyllä sen laidoilla oli tilaa, mutta
just esimerkiksi kotikentän, niin tuo on erittäin iso kenttä just, niin kyllä se on ihan luonnollisesti, että laitojen kautta pystyy rakentamaan sitä peliä. Et jokainen laito wingback on mun mielestä suorittanut hyvin roolinsa. Et kunnia Jepelle ja Conorille. Yes. Hyvä, onko yleisöstä kysymyksiä? Sabian kysyi vähän tuomarit äsken. Hänen isälläsi oli aikoina munan viheltä kaiken näköisesti tuomarilla. Kevin on niin nuori, että se ei tiedä Jouni. Joo, niin. Mä tiedän, se ei koulu. Joo. Mitä sä ajattelet näin? Suosiko nuori hyytiä Markkasta? Kahden rikkeen jälkeen huomautti. Kaveri rikkoi sinäkin vissiin, jos mä katson, ainakin 4 tai 5 kertaa. Mitä mieltä? Sinun on pakko voittaa jollain tavalla joukkueeseen. Eikö toi äijä vihellä yhtään mitään vai mitä vielä on? Niin, no kyllä mulkin kävi mielessä yhdessä kohtaa, että ehkä vähän hepposesti niinku sen tai meidän rikkeestä häntä kohtaan vihellettiin, mutta sitten en mä niin. Iso mukko, kello on numero 11 sullakin, niin sä tiedät mitä teki ja silti vaan kerran huomautti, että sinne rikkos tasullisen verran, mutta kevinen. Missä mennään? Eikö se vaikuta yhtään? No, totta ei. Kai se käy siinä hetken mielessä, mutta sitten just kun tietää, että ei sitä tavallaan pysty. Välillä se linja on sellainen, niin sen mukaan pitäisi sitten mennä. No, mä oon kokenut, hänen isä tuomioon kokenut joskus. Mutta kokonaisuutena, jos me mietitään, että miten meidän topparit pärjäs esimerkiksi Markkasta, joka on niinku tosi iso ja fyysinen äijä, niin kyllä mä sanoisin, että 95 pinnaa voitettiin niistä palloista, niin ei se nyt huonosti mennä. Siis topparit pärjäs loistavasti ja mä nyt ymmärrän, minkä tämä jätkä tulee maitoilla joka puolella. Ei tehty siellä yhtään mitään muuta kuin kolasjengi. Ei mitään muuta. Monta kertaa se yritti oikeasti pelata siis palloa. Se on totta. Me ei tarvi Eeron pelisuorituksesta murehtia. Me murehditaan omaa. Sä tässä yhden kysyt, tämä ei tähän peliin, vaan liittyy Ahvenanmaan peliin. Mun mielestä näytti siltä, että se kenttä uitettiin ihan totaalisesti sulle. Niin kuin kasteltu. Niin. Joo. Se vedettiin ihan niin kuin, siis se uitettiin ihan totaalisesti. Joo, kyllä se pallo liikkuu nopeasti siinä. Joo, mutta ei sitä kuulu niin paljon kastella, mitä se kastella. Tekikö ne Real Madridin? Saari. Oikeesti. No, Kevin ei sitä kastellut kuitenkaan. Ne oli siellä katsomossakin aika märkää. Mikä sun mielipide? Oliko se vähän niin kuin normaali? Kyllä se näytti nopeasti, joo. Vähän normaali liukkaampi oli. Eikö? Oli. En mä niin ollut, kun se ollut. Mä voisin kysyä jatkokysymyksen perään. Miten sä oot pelannut kuitenkin tekonuralla HJK:ssa, Ropsissa, tälleen. Mutta mitä sä näet joukkueella? Kuinka paljon sen antaa etua tai kotikenttä. Siis niin kuin mä näkisin niin kuin silleen katsojana, että se antaa todella paljon etua. Tää, koska aikaisemmin niin kuin klubi esimerkiksi sai tosi paljon etua siitä, että oli ensimmäinen, niin kuin ensimmäinen tekonurmikenttä ja muualla oli melkein nurmi. Mutta nyt täällä alkaa niin kuin melkein olla niin kuin about ainoa nurmi. Niin miten paljon se niin kuin eroo mennä vieras muovimatolle vs. tai kotinurmi? Kyllä se ero, just se pallo elää ihan eri lailla ja syötteen painoa pitää muuttaa, mut just tää on meille se niinku huomattavasti parempi, niinku on nähty. Ja sit just tekikset on niin erilaisia. Esimerkiksi me ollaan vedetty tossa kupittaa vitosella valmistavia ja sit taas Maarehaminassa ihan erilainen kenttä. Et kyllä se vaikuttaa, mut pitää sit totta kai, ei se ole mikään syy tavallaan, että pitää sopeutua just. Totta kai kaikki pelaajat on pelannut tekonurmella ja nurtsille. Joo. Ei mun lempikysymys. Sä pelasit täällä tosi hyvin. Kiitos. Mikä on sun suurin vahvuus? Suurin vahvuus? Interissä. Mikä sun vahvuus siellä? Miksi sä oot siellä?
Eikö sä nähnyt peliä, niin eikö sä voi itse päätellä? Oma, niin omasta mielestä, mikä on vahvuus? Laita pelaaminen, just keskitykset. No, viimeinen syöttö boksissa ja... Tarkka syöttö. Joo. Pallon riisto. Marjahan peli ensimmäinen maali. Kysymys. Joo. Itse asiassa kaksi kysymystä Keviniltä. Oliko ennen Marehaminan peliä, niin vedikö viikon Keinonurmella toinen? Onko nyt mestaruusryhmä käynnissä? Jos mä vastaan tuohon tokaan eka, niin mentiin saada kärkeen, niin se on aina hyvä, mutta pelejä on edelleen jäljellä paljon, niin pitää pysyä realistisen, mutta totta kai se. Mutta sitten tekikö siellä koko viikko, niin ei. Valmistava treenitua. Onko se aina vaan valmistava silloin, kun mennään Tekonurmella, vai onko joskus useampanakin päivänä harjoitukset? Tähän mennessä on ollut aina valmistava. Joo. Mä voin myös sen verran tuohon väliin, että et tosiaan nyt alkaa olla ensimmäinen kolmannes kaudesta takana, niin miten sä näet, että miten te olette onnistunut siinä sarjakärjessä tosiaan, mutta jos mietitään pelillisesti, ollaanko oltu niissä asioissa, mitä Rive on yrittänyt teille antaa? Joo, kyllä ollaan oltu niissä aika hyvin. Tämä ottelutempo on just sellainen, että taso saattaisi ailahdella niin kuin huomattavasti, mutta ei se mun mielestä meillä ole niin kuin paljon ailahdellut. Ja sitten sen mukaan ollaan saatu kuitenkin tuloksia, mikä on se, mitä me ollaan painotettu tässä eniten. Niin, joo. Eli kokonaisuutena ollaan aikataulussa? Kyllä. Mä unohdin jo, ei mitään jos ollaan mulla. Yhden vielä kysyisin, mitä Kevin, tänään Pups HJK 0-3, mitä fiiliksiä siinä on? No, olisin odottanut Pupsilta ehkä vähän enemmän. Tasuriin me odotettiin. Tasuriin on ollut kyllä. No, juossu jalat alta pois sitten tänsä. Kyllä. Hyvä, oliks vielä jollain Kevinille? Onko siellä takaa? Ei mitään, me kiitetään Kevin. Kevin suihkuun. Päästetään Kevin suihkuun ja nähdään. Hyvä.